Meinaa ruveta satelemaan. Niin, me kastutaan täällä. Kyllä sä oot sitten nätti. Semmoinen punarinta sä oot. Kerran pelastettu henki. Henkiin sut kun törmäsit ikkunaan. Niin. Viime kesänä kai sä muistat sen. Kun et sä enää pelkääkään yhtään. Tule vaan tänne multaan kaivelemaan. Kaikki hämähäkit syöt pois ja kärpäset ja kaikki. Niin. Siihen minä rakennan, kato kivistä tuommoista. Ai sä syöt niitä pähkinänpaloja. Hyvä. Saat niistä protskuja ja rasvaa. Joo. Kivaa. Eikö pesää vaan suunnittelemaan kovasti sitten. Tule vaan. Ei tarvitse pelätä. Annetaan haukalle kyytiä, jos se tulee. Joo, tule vaan syömään. Yrititkö sä vähän visertääkin? Siinä on pähkinänmurusia. Katteleksä sieltä maailmaa?